Jos pöytäkone pitäisi saada käyttökuntoon, mutta vähän mietit, että miten se sitten onnistuukaan, niin nyt oot löytänyt oikein videon. Lähdetään tutkimaan, mitä meillä tässä pöydällä on. Pöytäkoneen käyttöön tarvit keskusyksikön lisäksi näytön, näppäimistö ja hiiren. Jos sulla on jo ennestään näitä lisälaitteita, uusia ei tarvitse välttämättä ostaa, vaan voit kytkeä ne vanhat uuteen koneeseen kiinni. Kun oot saanut laitteet ulos pakkauksistaan, niin tilanne näyttää siis tältä. On kaikenlaisia johtoja, joita pitäisi yhdistellä. Mutta älä huoli, mä neuvon kohta kaiken läpi. Kato ensin sopiva paikka keskusyksikölle pöydältä tai pöydän alta, mihinkä laitat sen. Älä laita ihan kiinni seinää, että täällä takana olevat tuulettimet pystyy kierrättämään ilmaa. Ekaksi yhdistetään näyttö. Katsotaan näytöstä, mitä liittimiä sieltä löytyy. DisplayPort, HDMI tai DVI. Seuraavaksi katsotaan, mitä samoja liittimiä koneessa on ja vedetään piuha niiden välille. Tässä pitää huomauttaa, että jos koneessa on erillinen näytöohjain, eli täältä alhaalta löytyy liittimiä, niin käytä näitä alempia. Eli ei muuta kuin vedetään sopiva piuha näytön ja tietokoneen välille. Nämä liittimet on tietokoneessa kaikki niin erilaisia, että niitä ei oikeastaan saa väärin laitettua. Ei muuta kuin katsoa tietokoneesta reijän, mihin johon pää passaa, ja työntää sinne paikalleen. Tässä on ääni- ja mikrofoniportit. Kuulokkeet tai kaiuttimet laitetaan kiinni ääniporttiin, jonka tunnistaa vihreästä väristä tai kuulokkeen kuvasta. Yhdistetäänpä nämä kuulokkeet siis tänne. Monesti nämä portit löytyy myös koneen edestä, eli nämä voi kytkeä myös sinne, jos se on helpompi. Näppäimistössä ja hiiressä on USB-liittimet, niin kuin useimmissa muissakin lisälaitteissa. USB-portteja löytyy täältä eestä ja takaa, ja ne voi kytkeä ihan kumpaan on kätevin. Sitten laitetaan vielä näyttöön ja tietokoneeseen virrat tällaisilla laitekaapeleilla. Ja ei muuta kuin virtanappulasta kone käyntiin. Jos kone ei hurahda käyntiin, niin tarkista, että johdot on kunnolla kiinni ja että jos tietokoneen virtaliittimen vieressä on kytkin, niin se on asennossa. Jos normaalisti käynnistät uuden koneen, niin joudut ensimmäisellä käynnistyskerralla vastaamaan pitkän listan asetuksiin liittyviä kysymyksiä ja asentelemaan ajureita, mutta meillä Taitonetillä kone on heti valmis käyttöön, eli se käynnistyy suoraan Windowsin työpöydälle ja kaikki ajurit ja perusohjelmat on valmiina. Vielä on yksi juttu, nimittäin mitäpä sillä tietokoneella tekisi ilman nettiä nykyaikana. Internet-yhteys saadaan koneeseen joko verkkokaapelilla tänne verkkoporttiin, tai jos haluat yhdistää langattomaan verkkoon, niin siihen tarvit tämmöisen pienen wifi-adapterin. Kun tämä tökännetään tietokoneeseen kiinni, niin tuolta ruudun oikeasta alakulmasta signaalipalkki-ikonista voit yhdistää siihen sun verkkoa, mihinkä haluat liittyä. Ja sepä oli siinä. Kone on nyt valmis käytettäväksi. Tässä oli Taitonetin tekniikkakatsaus tällä kertaa. Jos tämä video oli hyvä, niin paina tykkäystä ja tilaa kanava, että näet meidän tulevatkin videot. Toivottavasti sulla on kiva viikko ja me nähdään taas. Moikka!